Hollow on Top by Picturepolis. Ja nyt lakataan kynnet. Aloita laittamalla aluslakkaa. Mä unohdin kuvata sen vaiheen. Joten mä laitan nyt vaan suoraan tätä kynsilakkaa. Tää on ensimmäinen kerros. Se ei peitä kovin hyvin, mutta tää on suunnisteltu päällyslakaksi, joten eipä mikään ihme. Tää on toinen kerros. Mä laitoin 2 aika paksua kerrosta, mutta oman mieltymyksen mukaan 3 ohutta kerrostakin toimii ihan hyvin. Ja koska mä sotken aina, niin mun pitää siivota mun kynsinauhojen ympäriltä. Sitten laitetaan pikakuivattava päällyslakka. Tässä vaiheessa näette, kuinka kaunis tää lakka on tälleen ihan yksinään. Mä kävin jopa ulkona, koska siellä paistoi aurinko, sillä auringonvalossa toi holo tulee kaikista parhaiten esille ja näyttää sateenkaarilta. Ja tosiaan, kun lakka on kuivunut, voidaan aloittaa leimaaminen. Mä päädyin tällä kertaa tähän tämmöiseen tosi simppeliin, pelkkään mustaan leimaan. Tässä vaiheessa leimaamista mä tajusin, että mä oon unohtanut laittaa nestemäistä lateksia mun kynsinauhoille, joten mä putsaan ton leimauslakan pois teipillä. Tää temppu toimii tosi hyvin, joten ei oo suuri katastrofi, jos unohtaa suojata kynsinauhat ennen kuin leimaa. Ainakaan ei tarvitse käyttää kynsilakan poistoainetta tai asetonia tuohon putsaamiseen. Ja katsokaa, siistiä! Viimeisenä laitetaan päällyslakkaa ja muistetaan varoa, ettei levitetä noita leimoja, mitkä just leimattiin. Se olisi sitten siinä. Nää on valmiit. Tosi helpot tehdä ja näyttää mun mielestä tosi nätiltä. Ja voitte vaan kuvitella, kuinka kauniit nää on ulkona auringonvalossa, kun toi holo pääsee siellä hohtamaan. Kiitos kun katsoitte mun ensimmäisen YouTube-kynsivideon. Toivottavasti nähdään pian uudestaan. Moi moi!